143 kattoo kerrostaloja suunnasta. Tänne taisi juosta joku. Ja tilanne 143, onko teillä havainto kohdehenkilöstä? Kyllä, tuntomerkkeihin sopiva henkilö juoksi F- ja G-talojen väliin, mahdollisesti roskakatokseen. Selvä juttu. Siihen jalkautuminen otatte ja suojavälineet mukaan ja yritätte havainnoida kohteesta. Tilanne yksi tulee samasta suunnasta. Ja koiraparti, ootko lähestellä? Joo, koira on tässä ihan lähellä ja... Joo, valmistautukaa koiran käyttöön vastakkaisen rakennuksen suunnasta. Ja 103, siirry sinne rakennuksen taakse ja huolehdi, ettei pääse sieltä etenemään. 103 kuittaa Magdal. Ja 102, alueen eristys koiraparttion takaa. Varmistakaa, ettei sivulliseen pääse kohteeseen. 102, laitetaan eristys kuntoon. Mikä siinä tilanne? Epävarma havainto, että meillä olisi mennyt roskakatokseen. Selkeä. Odotetaan, koirapartio tulee paikalle. Ensimmäinen tähystä sinne roskakatokseen, tee havaintoja. Koirapartio alkaa tuottaa tukiaseman tuosta. Sen jälkeen siirritte tuohon paikkaan, missä voitte suorittaa turvallisesti kiinni, eli toi levennys tuossa seinässä. Tämä on kolmannen kohteessa. Poliisi! Tulee esiin, kädet näkyvillä! Poliisi on varautunut voimankäyttöön! Rauhallisesti esiin, kädet näkyvillä! Pudota ase! Pudota ase tai poliisi ampuu! Rauhallisesti, kävele eteenpäin! Ja 143 valmistaudu kiinniottoon. No niin, kiinni ja siirto tänne sitten välittömästi. Hyvä, viekää autolle. Ja 103, kohdehenkilö kiinni. Tarkistakaa se roskakatos, henkilöetsintä. Koira varmistaa edestä. 103 lähtee tarkasta. Ja 102, huolehdi siitä, ettei sivullisia tuo alueelle. Koira varmistaa etupuolelta. 102 eristyskunnassa. Ja 103, roskakatos on tyhjä. Joo, katos tyhjä. 103, eristä katosta. Koira, ota irti. Ja 102, pitäkää se eristys vielä siellä kohteessa. Ei sivullisia alueelle.